No niin, tervetuloa taas kaikille. Täällä taas uuden videon parissa. Ja tällä kertaa olisi tarkoituksena lähteä täällä Etelä-Norjas pikkusen kyntämähän. Eikä se oo. Voisin tehdä semmonen juttu, että ja mieltä odottaa, pitäisikö mun ruveta tekemään sillä lailla, että jos mä kuvaan näitä FS-videoita, niin mä laittaisin tyyliin jonkun mapin linkin aina vaikka descriptioniin, että ja vaikka niinku niitten modien, mitä siinä käytetään, jos mä sitä löytän niihin linkit äkkiä. Niin mä voisin niin ruveta tekemään. En niinku vaikka esimerkiksi tähän videohon laittaisi kommentteihin just niinku tän mapin linkin, ton Kyntaaran linkin ja tän Valametin linkin. Niin mä voisin ruveta tekemään silloin, niin sieltä voisit ainakaan katsoa, että jos siellä on se linkki lataa sieltä, ja todennäköisesti mä en sitten pysty laittamaan sitä linkkiä, jos ei se siellä oo. Mitä siinä? Mä nyt ajattelin tehdä jonkun vertaa pitempää FS-videota tähän väliin, kun mitä ei oo taas tullut hetken tätä FS-aa, niin mä ajattelin sen takia tehdä vähän pitemmin ja tästä FS:stä. Se, jos tää yks modi toimii niinku pitää, niin mä voin senkin linkkaa tuosta. Joo, toimii. Niin mä latasin semmosen modin kuin Real Terrain. Elikkä niinku nää reaktorit menee täällä maastossa niinku vähän aidommia tällai. Ne menee tosi 7.5. riittää oikee teho vääntää vältipersi. Tosin mä pistän tämän mapin linkin todennäköisesti tai niinku näitä juttuja linkin, mitä mä tässä näissä videossa käytän. Mä rupean ne pistää tonne descriptioniin, niin sieltä sitten saa käydä kaikki itse kattoos. Mä en tiedä, etteikö mä täältä mitenkään hirveän järkevästi tässä nyt, mutta se nyt menee vähän, miten menee. Muutenkin kun keskittyminen ei ole mikään paras mahdollinen, mutta se yrittää hypäyttää vielä samalla. Tosi joo. Olisi tarkoituksena, että äpeltä ainakin tästä kyntä ja ehkä jopa äijästellä, jos taas nyt tulee hirveän lyhyt video. Itse asiassa yritetään päästä kohtaa pieni tauko. Semmonen on niin mukava, ei kun ei pidetäkään mitään taukoa. Mut mennään nyt hetki, kun tää on mun pitää semmonen juttu käydä kattoo, että mä laitan ton. Katon paljonko kello on, niin mä suurin piirtein tiedän, koska about pitäis niin kun lopettaa tää video. Tosin mulla on tässä mapissa käytössä tämmöset, onks ne 4 siipiset? Joo,
niin nelisiipiset aurat, sarka-aurat, niin tämmöset, minkähän merkin nää oli nää sarka-aurat. Mä vielä tuntasin käy jossain vaiheessa testaillakin jossain mapissa jollakin mulla raptorilla, että jos tää Rilterrain modi toimii, niin mä laitan senkin sinne descriptioniin, niin tota mitä se toimii, niin turha sitä sinne linkkoon. Ja niinku tää Rilterrain, vissiin tää pitäis tehdä ainakin sinne, että nää raptorit menee tällä kylällä näissä kuntava osio. Mitäkään pitää tässä on tullut välissä? Onko siinä nyt tullut ne PV-rempat ja sitten se yksi MC-servu-video ja sitten se MTA-video. Ne on vissiin tullut tässä välissä niin kuin tässä siinä välissä kun viimeksi ollaan kuvattu farmia ja nyt kuvataan niin. Se kyllä heti. Sitten mä käyn tuossa arkkeen taas, tai tonni vasta viimeisenä kyntämässä, että joo. Ja sielläkään ihmetellä, kun tuossa on toi yksi peili tuossa keskellä ja tulos, ja se on tää raptorin tuki. Tosiaan jos mä tänne tuun kultivoimahan, niin mä teen se kyllä vähän muilla raptoreilla kuin tällä 7-5-osella. Et otan tuon 8-5-osen valametin siihen puuhun. Se on vähän parempi tossa. Tänne on, ei kultivoima vaan niin kuin äästä vähän tän pellu. Lavito on se aina antanut tässä kynnyisessä. Ja mennään ikäsarvu. Se on epätasaisella maastolla tätä liikkeellä. Sitten tääkö mennään ihan mukavasti. Tän saatetaan tän. Se ei tämä lavito sille liikenteessä. Tuosta, että sitä on yllättävän köykänen pyörittää tää mappi, että tässä on näköjään tullut pikkuista mutkaa tossa. Näköjään vähän pitkäksi tää kääntyy. Mitä koidaan suoristaa tää pellonreuna? Tältä puolelta. Tosi tässä saattaa tulla lähiaikoina yksi kyntövideo in real life. Et musta tuntuu, että tää yksi FS-video tulee ensin ja sitten vasta se kyntövideo. Ja täytyy ruveta kuvaamaan vähän muitakin videoita, pelkkää pelivideoita tänne kanavalle. Musta ei kyllä tulla näitä pelivideoitakin, että mä ajattelin semmoista, että jos vaikka saisi sillä, että yksi pelivideo ja yksi normi video, niin, tai ihan niinku joku muu video joka viikko,
Niin semmonen voisi olla. Mut sitten saattaa tulla nyt viikkoja, jolloin tulla enemmän niitä muita videoita kuin pelin videoita. Ja se taas saattaa tulla toista päin. Sehän tee tosin todennäköisesti tulee julki samana päivänä, kun mitä mä kuvaan tätä Farmi-videota, että mä en sitten tiedä, koska mä tämän julkaisen tukee, että mä saatan julkaista tämän ennen sitä niin kuin, kyntä videota, jonka mä tulen tekemään, tai sitten mä julkaisen sen jälkeen tämän. Se riippuu vähän siitä, että koska mä kerkeän sen julkaisemaan. Tosi se nyt ei ole vielä varmaa, että mä rupean tekemään niinkin tiuhalla taharilla niitä muita videoita kuin pelivideoita. Että mä nyt rupean niitä kumminkin jonkun verran tekemään, että mä teen niitä aina silloin, kun niihin riittää kiinnostus. Mä teen näitä silloin, kun mulla sitten näihin riittää kiinnostus. Mä en tee tätä YouTube-videota sillä lailla, että mitä niinku muut haluaa, vaan sillä lailla, niin kuin mä itse haluan. Eli kyllä varmaan ymmärrät pointin. Tosin mä en sitä yhtään tiedä, kuinka pitkä tästä videosta tulee, että näette sitten, kun tää tulee YouTubeen, että kuinka pitkä tästä tulee, että mä nyt en tiedä. No suurin piirtein sen verran, mitä mä saan yhden pellon kuntumiseen korottua aikaa. Saattaa tulla vielä vähän pitempikin. Nyt ajattelin tehdä tämmösen vähän pidemmän osan sen takia, kun ei oo tullu, tai pidemmän videon sen takia, kun ei oo tullu taas FS:ää hetkeen. Ja nyt teki mieli kuvata FS:ää, niin. Jos tämä ei mene mitenkään hirveän järkevästi, niin yrittäkää sitten joku, jos se on tämä FS15, niin yrittäkää tehdä jotakin vähän enemmän keskittymistä vaativaa juttua. Puhukaa samaan aikaan ja yrittäkää vielä kuvata videota ja vähän keskittyä siihen, mitä sanottu. Niin Saa sitten mulle ihan videovastauksiakin kyseistä aiheesta, että miten itse on suoriutunut, että mä sitten katon ne. Ja voin katsoa niitä läpi itse, että kiinnostaa sittenkin nähdä mitäkin muut onnistumiskokeisissa. Ei tässä pitää yhtä aikaa puhua ja yrittää keskittyä johonkin ihan muuhun.
sitten mulle semmonen juttu tuli tosta kommenteista mieleen, että siellä on jonkun verran ollut sitäkin, että siellä kommenteissa, että et tilaako mun kanava ja tällai. Niin mä en tuu tilaamahan katsojien kanavia sen takia, että jos mä tilasin niitä, niin sitten sinne tulisi 10 ja 1 miljoonaa ihmistä ja tulisi sillä, että tilaa mun kanava ja tällai. Ja sitten lopputuloksena olisi se, että mulla olisi semmoinen 500 miljoonaa niin kanavaa tilattua siellä tilauslistassa, niin se semmoinen on ikä ja terveys, kun yrittää sieltä etsiä jotenkin tiettyä kanavaa. Mä nyt toivon, että ihmiset ymmärtää, että mitä mä aion tulla takaa. Tosi saada näitä videoita sitten mahdollisimman äkkiä ulos on se, että kun mä kuvaan, mutta siinä voi sitten käydä sillä, että mä en saa ikää aikaiseksi kupattua niitä ja sitten ne saattaa tulla vaikka kuinka paljon myöhässä YouTubeen, niin mutta kumminkin. Että mä aina yritän parhaan, että saisi mahdollisimman äkkiä siitä kuvauspäivän määrästä ne tupehän. Laittakaa sinne videon kommentteihin siitäkin, että kun mä kuvaan näitä videoita, niin haluatteko te, että mä teen näitä juttuja, niin haluatteko te, että mä mieluummin teen näitä juttuja niin kuin täältä kopista, eli tuosta niin NS First Personista vai sitten täältä kauempaa, eli täältä niin sanotusta Third Person kujevista. Mulle se on oikeastaan melkein se ja sama, että kummasta mä niitä kuvaan, että tosi joskus saattaa olla jotakin juttuja, joita ei oikein hirveen hyvin pysty tekemään first person vievistä, niin mä saatan ne tehdä sitten third personista, tai tästä niin kuin third person vievistä. Mut sitten taas joku asia voi olla sellainen, että ne on helpompi tehdä tuosta first personista, niin mä saatan ne sitten tehdä siitä. Mut sanokaa tosi mielipiteenä, että kumpi on parempi, että eikö meni niin kuin näin vai sellainen tuolta first personista. Ja sitten mielipidettä siihen, että pitäisikö mun yrittää tehdä näitä niin mahdollisimman realistisesti ja niihin saattaa mennä enemmän aikaa vai mahdollisimman nopea ja ehkä jopa ja jonkun verran epärealistisesti, että sanokaa siihenkin vastaus. Tosi surrealistisestikin, niin kaikki nyt ei tässä pelissä ihan mene niin kuin oikeassa elämässä, mutta semmonen modi kuin Follow Me mod, niin miten mieltä olet, pitäisikö mun joskus koittaa käyttää sitä tässä, niin kuin esimerkiksi jos tuntuu, että niin kuin, laittaisi tämän oman raktorinsa menemähän tällai, sitten laittaisi toisen raktori tulemaan tuossa niin kuin
vieressä sillä, että se niinku tekis tohon, että niinku kertaverolla aina tulisi niinku kahden pyntöä. Tätä on vältti vaan leveydeltä, että... Mä olisin joskus tehdä sillaikin näitä, että... Ihan kuinka haluat. Tosi mä voisin tää Follow Me-modia vielä tässä videossa vähän tarkemmin demonstroida. Ja mä ainakin yritän muistaa. Se on suurin piirtein parikymmentä minuuttia, kun se tullut ja kynnetty. Se olisi tullut mieleen se tota, mun ensimmäinen kommentaarilla oleva Trapsilla kuvattu video tosta FSS:stä. Niin tota, sekin oli kyntöä. Niinku, on taas tullut muutama kyntövideokin tehty tästä pelistä. Et käytännössä tää on taas siellä lähtöjuurilla, mistä tää kanavan ensimmäiset Frapsilla kuvatut videot on lähtenyt. Ylipäätään tää kanavan ensimmäiset videot, että... Sitten on nähnyt sitä ensimmäistä videota, mikä täällä... Tai ensimmäistä harmivideota, mikä täällä on, niin tota... Täältä jo katsomaan, voi laittaa siihen linkin descriptioniin, että jos haluatte käydä katsomassa sen videon, niin tiedätte mitä mä tuolta, mihin toi oli toi äsken. Sano vaan mielipiteenä, että jos mä kuvaisin vaikka talvella jotakin vaikka aurausvideota, niin tota, mitä mieltä olette, että pitäisikö mun kuvata jotakin semmoista. Ja jos mä kuvaan, niin halutaanko se, että se kamera on niinku, että siinä näkyy suurin piirtein se mitä mä näen, vai jotakin muuta. Vastakkaat noihin kysymyksiin siellä kommenttien puolella. Jos tää ois ollu kääntöä, niin tää ois saattanut olla hiukan nopeampaa, mutta... Mä ajattelin näillä sarka-auroilla, tää on kumminkin välttää tän pellon. Ne kyntät tai... Ja niin mitäs ne joku rekiikä käyttää siitä, että... Kuinka vähän toi kumminkin tästä kun katsoo, niin aika vähän kääntää tuota rattia toi tyyppi.
Itseasiassa pitäis kokeilla sitä, että jos mä laittaisin sen Follow Me modilla toisen koneen kuntoon. Paitsi että kun mä en tiedä osaako se nostaa tota välttiä päistäis. No joo. Jotain näinkin nyt mennään, kun tää on aloitettu kertomaan. Itseasiassa tehdä semmonen juttu, että mä välttään nyt tän puolen tästä pellosta tällä kertaa loppua. Ja sitten seuraavaksi lähtee toi toinen reuna toisen reunan pellosta loppuun vetoja. Ettei tuu ihan niin pitkiä välimatkoja ajettavaksi. Sen on joku pieni kuoppa ja se etänä lavi tonne jumiin. Jos ois tosta noin. Sitten muuten laittakaa siitäkin kommentteihin, että kun pitäisikö mun tehdä semmonen mappi tästä FSS:stä, jossa mä pelasin silloin vaan kun mä kuvan tätä peliä, vai semmonen mappi, jos mä niinku, vai justi tällainen niin kuin mä nytkin teen, että mä oon täällä jonkun verran itse pelannut jo aiemmin ja sitten nyt kuvaan tästä, että laittakaa kommentteihin, että kumpi olisi parempi idea. Mä pyrin niitä lukemaan sieltä parhaan mukaan. Hyvä viehätty noita kommentteja lukeminen. Videossa, kun pelivideossa olisi se hyvä paljon, että mä saisin kuvailtua niitä silloin, kun mulla on semmoinen fiilis, että mä haluan kuvata niitä. Mutta tässä pelivideota mä joudun aina kuvaamaan silloin, kun talon on tyhjillänsä, koira on ollut kuvattamatta. Ja tämmösiä. Niin. Näissä pelivideossa se ongelma, että sen takia mä en saa näitä hirveä usein kuvailtua. Mutta ja muutenkin musta tuntuu, että mä taidaan saada vähän nopeampaa kuvattua ne muut videot, kun mulla olisi tuossa puhelimessa 4G-verkkoliittymä, niin musta tuntuu, että se taitaa uppaa nettiin vähän nopeampaa kuin tää perinteinen verkko, mitä tuo koneella. Tosiaan ensi kesältä saattaa tulla kaikkia ensi kesänä saattaa tulla kaikkia äänestysvideoita ja tämmösiä. Perunaistutusta mä nyt en kuvaa. Siitä ei tule videota, mutta mä nyt tiedän se jo näin etukäteen sanoa. Mutta katsotaan mitä ensi kesä tuo tullessansa. Mä en puhuta niistä videoista nyt vielä. Se on kuitenkin vielä koko talvi edessä.
puoli tuntia on mennyt yllättävän nopeasti. Mietin semmoistakin juttua, että mä saatan tulla tekemään tässä joskus, varmaan ehkä tästä FS:stä mitä puut mettätyövideoita kiinni. Et, kun niitä nyt tällä kanavalla hirveämmin tuppaa olemaan, niin mietin, mä voisin tehdä semmoisen. Rupeaa tulemaan näköjään vähän tiukkaa purria tähän yhteyteen. Ja suvetaan sitä tässä suoraksi. Tosiaan te jo aistuakin saattaa tulla joskus jotenkin sekoilua niin kuin muutenkin pelaajien kanssa. Että no nää on justi tommosia asioita, joita ei nyt vielä pyydä miettiä, kun mä en oo varma, että tuloako niitä ja tällä, että totta kai mitä enemmän kannatusta, ne saa sitä todennäköisemmin pitää tulla toteutumaan. Jos on laitanut vähän mielipiteitä. Laittakaa nyt vähän mielipiteitä tuonne kommentteihin, että mitä mä rupean kuvaamaan sitten vielä näitä pelivideoita lisätä. Tällaisia perinteisiä ja kaikkia muita juttuja oli tarkoituksena kuvata, mutta niin kuin mitä niihin liittyen, että
pääsemään ja sitten yhtään on varma, koska rupeaa tulemaan vähän muitakin videoita kuin pelkkiä näitä videoita, näitä FPS-pelivideoita ja tämmösiä. Näköjään mitään semmosia, että näitä jaksaa koko ajan kuvata ja kuitenkin haluaa pitää jollain tasolla tää kanavaa aktiivisena ja näin. Tulee vähän muitakin videoita täällä sitten. Siellä vähän jyrkkää ylämäki tässä kohtaa, kun ne mennään oikein valmiin. Se ei ole vitoa, ne mennään oikein vääntää tuossa ylämäessä. Tosi oikeassa ylämässä on aura perässä, ei saisi juuri mitään kääntyä. Että kyllähän ilmi aina pikkasen saa kääntyä, mutta tässäkin on tullut muutamassa kohdassa, kuten vaikka toski esimerkiksi, niin ei ehkä hiukan liikaa käännyttyä autolle. Kyllä sillä lailla, että jos kuvitellaan, niin saa sillä lailla näin kääntyä, että se pikkasen kääntyy. Mutta jos rupeaa vetää sillä lailla suurin piirtein tollain, että niinku suurin piirtein heittää raktori 30 metriä sivuulle päin koko aika, niin ei se ole hirveän hyvä. Et ehkä tossa oli vähän turha jyrkkä kurvi, mutta tommonen käännös, mutta aina ei voi onnistua ja lähes käy kertaa. Pitäisikö sanoa, että ei edes lähes käy joka kerta.
saanut nähdä, tuleeko tänne talvena edes lunta ollakaan, että pääseekö kuvaamaan niitä aurausvideoita ollakaan edes tänne talvena. Oli musta tuntuu, että oikeassa elämässä tässä vaiheessa vähän jo kulahtaneet renkaat, kun noin koko kynnön ajan pitänyt nelikkoa päällä. Musta tuntuu, että tätä sulla renkaat joka kuluneet tässä kohtaa oikeassa elämässä. No on ihan sama. En tiedä kauan, kun mä oon kuvannut, kun en havainnut katsoa kelloa silloin, kun aloitin, mutta tästä saattaa tulla hyvinkin se joku tunnin episodi, että tässä olisi ollut ehkä ihan viisasta käyttää jotenkin muutakin kuin tätä 7.5. Ne on vähän epätasainen pelto. Pidäkö vähän tehokkaan perattori, olisi voinut olla ihan hyvän. No. Musta tuntuu, että tämä rekordi ulkopuolella tässä seuraavassa videossa, mikä tulee tästä niin joskus. Niin olisi voinut ottaa jonkun vähän tehokkaamman raktorin, niin täällä olisi puolta notian päälle kynnettyäkin tää pelto. Ei mennä oikein piipoa 7.5. Vääntää mäkiä ylös. No. Se Follow Me-modi, niin se on ihan ok mun mielestä tässä pelissä toteutettu, kun mä oon kokeillut siinä semmoista, että mä oon ajanut niinku liikenteessä kahdella raktorilla. Sitten mä oon ajanut semmoisella neljän raktorin letkalla semmoista vuoristotietä ja niin ei mitään ongelmia niissä. Että jos vaan sitten tulla tarvetta, jos se kaadata semmoiselle modille, niin suosittelen kyllä lataamaan, että toimiva ainakin. Siis esimerkiksi onkin viljakuorma-ajamiseenhan se on ihan niinku että niinku se on justiin hyvä kaikkien viljakuorman kuljetuksen tässä pelissä ja tämmösen niin kyllä mä pidän tuon mäen ajan näitä lukkoja päällä. No niin, sorry.
professori tuosta äskeisestä, että en tiedä kuinka hyvin kuulu, mutta mä en tullut taas rullattua vähän rattia tässä pelissä taas, että nyt putkee ehkä hiukan turhankin paljon. Miten pian lähemmäs tunnin tullut putkeen rullattua ja rattia tässä pelissä, niin tätä pian huomaamahan, kun en tiedä mikä siinä, mutta ihan sama ajaks mä autolla tosin kun traktorilla vai tässä pelissä jollakin ajoneuvolla vai niin. Kumminkin jossakin johon joutuu hyvää rattia käyttää, niin aina tulee niinku vasen käsi sillai, jos ylpitää ratista kiinni. Niin tosta ranteen kohdasta. Mä tarkoitin tässä aiemmin reaktoria, mutta se on vähemmäs auto. No. Mitä? En tiedä mikä siinä. Antaa olla. Olisin odottanut, että olisi paljon nopeampaa saanut kynnettyä, mutta mikään tässä hetki menää ennen kuin saa kynneltyä tämän pello. Olisin ehkä pitää kynneltyä yksi pienempi pelto, mutta no, saa nyt ainakin pituutta tällä videolla tässä. Sitten näkään tulemaan pikkuhiljaa yöksi. Se pistää vähän korkeammin. Jos ajattelee 120 kertaa tuon ajan kulumisen, niin se on vähän pimiälläkin tehty jo toi. Sitten pimiemmällä. Pimiemmällä tehtyä töitä, että sehän täällä tällä ei vaan valoasella tehdä näitä, että toisaalta jos olisi tarpeeksi iso pello ja tarpeeksi paljon tilaa siellä päissä. Tänne ei peltokaan tarvitse olla iso, mutta niin tarpeeksi paljon tilaa päissä, niin voisi tehdäkin sillä hirevorkerina vuotta kyntöä tällä, että se hirevorker saisi sitä aurat maas heittää ympärillä se palomimodin juttu, että
sit Follow Me modissa semmonen juttu, että olette aloitusmapissa, jos joku tietää, semmonen vuoristorakartta. Niin se on semmonen, vähän niinku rotkon pohjalla, tai semmosen varten välisellä vähän laakson pohjalla. Sinne vie semmoisen serpentiinit ja niin semmonen vähän kapeampi. Ja ei kannata siinä kokeilla tätä Follow Me modia ja sitten se mitä vähän, jos teet vähän pidempi toi kuorma-auto, niin siinä käy sillä lailla, että se kuorma-auto aina vetää niitä niissä mutkis alahas sieltä. Eli mulla oli yksi neliakselainen kuorma-auto, niin mitä oliko se joka mutkas tipahti siitä. Että se, että sinne alaha sinne mettään. Jollakin vaikka saadaan vaikka, että jollakin tukkiautolla joka vähän pidempi, niin kannattaa sitten itse ajaa, että sitä tukkiautoa. Niin ne ei oikein osaa se Follow Me -muoto noita ihan mitään hirveä isoja rekkausista. Niin varmaan takaa retkayhdistelmiä osaa vetää tai niinku ajaa. Sitten mä laitan tää Follow Me modin linkin todennäköisesti kuvaukseen, koska ja rupeaa saamaan pellotkin kymmeltynyt. Mistäköhän? Äänestä on huolissa, että suunnan vaihtaa taas. Aha. Ja painaa B-tä painaa spacea. Tästä se tai suunnan vaihtaja juttu toimii tässä modissa. Muuten on kysynyt semmoistakin videoa, että jossa mä tekisin tutorialin, kuinka asentaa modeja tähän peliin, niin mä saatan jo tehdä se jossain vaiheessa, jos mä saan tarpeeksi aikaa ja innostusta semmoiseen, että jos mä saan joskus kuvattua semmoista. Joo, semmoinen saattaa tulla joskus, että sitä nyt ei tarvitse kysellä enää. Että teenkö mä semmos... Et mä teen, jos mulla on fiilis tehdä semmoista.
päästä vielä toiseen päähän peiluttaa. Nää muuten ja mitkä parhaimmat mahdolliset jäljet, mitkä tässä pelissä jää, että... Tästä mut on oikeesti tulos se tunnin mittainen video, että... Se näköjään ei ollutkaan mikään vitsi, että siitä tuloo joku suurin piirtein... Suurin piirtein tunnin mittainen video on pätkä. Aha. Sen kyllä jäi vähän auki. Tosiaan se on jäänyt vähän haukia tänne pellolle, niin johtuu siitä vaan... Mä en oo hirveen hyvin tässä. Samalla kun mä oon puhunut, niin yrittää keskittää mitenkään maailman mahtaviten tähän pelaamiseen. Niin... Eli mä oon yrittää keskittää enemmältä siihen, että onks mä ei sanonut se juttu. Mutta sitä on ollut kyllä ehkä asioita, että se video komujuu tätä uralla. Ainakin näin pitkistä videoista. Ja mutta semmonenkin ennen juttu tuli tos huomattua joku peila, että on suurin piirtein 5500 tilaajaa tullut täyteen. Melkein, ainakin oli silloin tullut. Mä en tiedä onko tällä hetkellä kun mä kuvaan tätä, kun mä en pystynyt kattoo mahankaan sitä juttua. Ainakaan vielä. Niin tota, katsomahankaan pysty sitä juttua ainakaan vielä, niin tota, joo. Mä itse asiassa jo idea, miten mä tota, demonstroon sitä modia, mikä tässä on se Follow Me mulla, se Follow Me modi, tässä pelissä mulla käytös. Niin tota, tehdään sillä lailla, että mä laitan tän perähän semmoista tuhtin, kuinkahan isot kärryt ne oli. Kumminkin oliks se 130 kärryt. Laittaa niihin täyden kuorman piliin ja laittaa yhtiin toisiin kärryihin semmoisiin vähän enemmän maansiirtokärrytyyppisempiin, niin kasinolavitaseen perähän ne. Ja ne täyteen viljaa ja käyrää heittää ne vielä sinne, sitten jotain kynnen jälkeen sinne paikalla. Keskittymiskyky tähän peliin ja aika lailla täys nolla. No, ei aina voi onnistua. Mä en lähes kerro kertaa edes. Suuttuukua ja 705 valmentilla pistää backsmokkeja, kun lähtee kyntämään. Kukkahätutärit raivostoista. Tuolla on valituskirjeitä ainakin 50, tulee postilaatikko. Tosi sitäkään mä en omalla tavalla ymmärrä noita, kun joku on kaiken kanssa oikein tarkkoja, että niinku
tyyli jos tipahtaa niinku miljoonassa millilitraa öljyä niinku tohon maahan ja ei pyyhkäisy sitä niin sit pois, niin suurin piirtein tehdään romaani siitä, että niinku, et ku tipuutti sen tota öljypisara siihen maahan, niin sitäkään mä en omalla tavalla oikein ymmärrä. Mutta jokaisella on omat harrastukset ja omat tyylit, joka asiahan, niin mikäpäs mä siihen on sitä vastaankaan olla, mitä kommunistiryhmää on perustamaan. Antaa kukkohattu tätä järveä vaan rakentaa sillä kaikessa rauhassa. Et mulla on ainakin ihan sama. Et kun mitä nyt on noitakin juttuja tullut kuultua, niin ihan turha paljon. Kyllä tosta tuli se vitunnin mittainen video, että en tiedä tuleeko tän kanavan joku pisin video tästä, että mitä vissiin tunti 10 minuuttia tai jotakin sinne päin, ja taitaa olla pisin video täällä hetkellä. Et mä ainakin en mä vielä tässä videosta en jollain verran loppuhu ja demonstroista sen Follow Me modia käy viemässä ne pari kuormaa viljaa sinne. Kyllä siinä vielä tuloa jonkun verran pituutta tällä videolla. Toisaalta taas tämmöisessä videossa on se hyvä puoli, että niin näissä on aika helppo skippailla ilman, että jää mitään oleellista niin pois, että kun se ei ole semmoista, että joka kolmas minuutti vaihtuu asia, mitä tehdään. Et esimerkiksi just sitäkin, että tässäkin videolla, niin tästä on aika helppo kumminkin skippaa tätä kyntöosa-aluetta, mutta sitten taas jos sen skippaa, niin se siinä taas käy sillä lailla, että suurin osa jutusta jää kuulematta, mitä tässä on puhunut, mutta kumminkin. Niinpä. Joo.
tätä... Tässä on suurin piirtein kymmenettä jotain peltoa. Sen täällä Norjan mapissa ainut huono puoli. Täällä melkein pitää olla koko aikana liikko päällä, että... Täällä edes päässyt jonnekin. Onpas käydä, että rupes pikaisesti hakee täältä... Rakkori. Ai se mä voin sinne teleporttaakin, mutta en mä jaksu. Ei se ollut tuolla, ku... Missäköhän mä nyt oon? Sestä lähden melkein täys kuorma ja valmiiksi, että... Ei pahemmin tarvitse ruveta täyttelemään kuormaa tänne kanssa. Tässä muuten taitaa tulla ylivoimaisesti mun kanavan pisin video. Tää oli äkärviä siellä, en ole vaan enää vilikko. Joo. Sitten mä tarkoitin sillä, että pitää olla koko aika nelikko päällä täällä, että pääsee jollekin, että nytkin melkein pitää heittää jo noin lukot päälle, että tää pysyy suorassa. Et kun ei saa tarpeeksi pitoja näille renkaille, niin tuntuu, että mä tarvitsen itseä tuolla 7,5 osalla tässä videossa. Tässä meni pikkasen tuuna ja tuolla 8,5. Niin tässä lakuu valametilla jo oha. Ja molari.
tosin toi kaikki veatti mitä tuolla oli, niin niitä ei oo huijattu vaan ne on tullut ihan puinneista. Tos eihän tos vielä ollut paljon oikeastaan, että tässä kärsit toimii vili. Toi tuhti tuntuu olevan vähän joo, tän seitsemänlaatin tosen perähän iso. Jos tää oikeesti tohon mäkeen jo hyytyy noin paljon, niin en tiedä kuinka hyvin täällä saa ajattua ton viljakuoron. Siinä on vielä vähän isompiakin mäkiä muutama sen matkalla. Tää yhtäkkiä lähti eteenpäin, mutta mä en paina tätä suunnanvaihtajana. Tänne perässä tulee vähän raktoriin nää kaikki avut päälle, niin se ei ainakaan jää tosta näin pois letkasta. Noin, laitetaan valot päälle ja lähdetään tähän sen lippu päällä liikkeessä. Nyt voi heittää nelikon pois, kun pääsi. Jaahan, se ei kannatakaan näköjään tohon mäkeen heittää nelikkoa pois päältä. Mitä hirveä hyvää tosta, kun heittää tos kohtaa tämän nelikon pois. Seuraa toi toinen traktori tällä hetkellä perässä. Tuossa on nää 12,5 mottiset kärryt tällaista. Tässä tämmönen juttu. Jätän toi mappi päälle. Mikähän tuo kestää tuolla ihme urpolla tai... Tää tulos siellä perässä. Noin. Tämä ei jos tosta pääsee vielä ylähän, niin... Ja olen ollut voiton suora.
Pitäisköhän semmonen pikku kakkonen tehdä, että mulla jarru pohjas tää traktori ei pysähdy mihinkään. Taas. No. Tehoton tää 7,5, kun ei jaksa vetää edes tämmösiä pikkumäkiä ylää. Pitää vissiin laittaa no. Tää voi olla ongelmallinen yksi puulinki tai joku. Sunnuntain kuitenkin. Tosin pitää hakea vähän vauhtia täältä tuohon mäkeen. Josko tähän sitten 40, mitä tää kulukoo, niin vetää koko tien 4 päällä, niin musta tuntuu, että se aika hyvin saattaa siitä vielä kiitä. Tästä käyttäjän tutkimusta tässä välissä. Vieläköhän tänne mitään muuta reittiä tänne? Musta tuntuu, että mä en taida saada ihan tuota toista kärryä ylös. Paitsi että ehkä yhdellä pikkakakkosella saattaa saada. Mutta ajatahan nyt toi varmempi kärry ensi ylä. Mene jos pistäis ton 7,5 tohon ton isomman kärryn veturiksi ja sitten tällä hinasta 7,5 perässä niin rähmä. Tämän jos sais korjattua näistä 30 tuhurista, niin tää olisi hyvä kärry. Niillä ihan saanut ilman vauhtia päästyä ylös. No tää nyt tää vilja lentää suustassa, mutta vähän peilas. Tässä jos täällä pääsee vauhdasta ylös köykäisesti, niin täytyy sitten päästä vauhdasta ylös jotenkin tuolla toisellakin kätyllä. Mun mielestä tänne pääsee jotakin muutakin kautta.
Eikö siellä on yksi pelto tuolla vieressä, niin jos sieltä pellon kautta ajaa sinne. Miten me nyt toi reitti ihan putkeen? Olisiko tässä 705 pyörää näin? Ei se ollut tärkeä. Päiväni täällä mäkissä vielä jotain. Täällä tämmönen juttu. No niin, nyt on päivä. Ja nää oli vähän turha isot kärryt tommoseen näkee näille lasinolavitasille ja seitsemänlavitasille. Joo, se on nyt eräs tonne asti viety enää, niin mä oon tyytyvää. Tää tosi vähän helpompia reittejä tällä 705:lla, että kanat ei pidä ihan tommoista ääntä. Eikö tää on oikeesti jakso vetää täysillä tämmöistä vääristä tämäkeä ylös?
kas aika kolla mäkki ja saa tunnes mennä. Ja sitä pääsi tässä on pieni virhe tämän pelin koodaamisessa. Tässä se tullut tämän modin koodaamisessa. Mennään, jos oikeesti rupias tollain sutimahan mäes toi Raktor, niin... Mä oon melkein sata varmaa, että se ei menisi ihan noin hyvin hyvää. Täytyy tän... Täällä... Tosta... Siitä yhdestä modista, jonka mä asun niinku... Tää kärrykin mennä tällä ihan eri tavalla. Ajasti... Kultivaudella pelolla tai sitten tommosessa toisella. Mitä? Joo. Mitä päästä koko otteeseen? Vielä videolla oli. Et sais kunnetta sen pelloa ja sitten vielä ajettua 2 kuormaa viljaa, vaikka tää menikin vähän ongelmallisesti tää viljan ajaminen, mutta tää on melkein 1.5 tuntia pitkä. No joo. Saakana tää tulee tupeen kumminkin. Joo. Mutta musta tuntuu, että tähän voisi olla hyvä päättää tällä kertaa. Tää video. Että tää... Musta tuntuu, että voisi olla hyvä päättää tähän tällä kertaa, että muistakaahan, jos tykkäsit tästä videosta, muistakaa ihmeessä painaa sitä tykkään-nappia. Ja jos tää on vielä tämä kanavaa, niin muistakaahan antaa tilaus kanavaa, että saat aina työrän, koska me otetaan uuden videon. Ja siis oli täällä taas ja tota... Se olisi tältä erästä.